tuli, miten se päättyi tai mihin se päättyi? Kyllä. Alussa sain kaksi alasvintipistettä ja kontrolloin kaveria sitten siitä eteenpäin, mutta puolen väliin kohdilla ottelua, niin kaveri pääsi sitten niskan päälle ja sai ajattua Kimura lopetukseen. Suomen mestaruus hopeaa. Joo, no se on hopea. Se ei ole voitettu mitään. No, mutta huomenna sitten kultaa. Joo, kyllä huomenna sitten jatkuu taas avoimessa painoluokassa ja siellä sitten vähän useampi ottelukin.